Edellisessä jaksossa päästiin juuri ja juuri hissiin ja sieltä ensimmäisen kerran. Tervetuloa! Minun nimi on Satras ja tästä me jatkamme In Sound Mind Demon parissa. Mikä se oli? Näetkö tossa tulee olevan kopelia ja... Nyt ollaan ykköskerroksessa. Tuolla on samanlaista, mitä oli siinä alussa. 69 ei päästä. 666. Oh. Onpa mielenkiintoiset numerot. Ei tänne me päästään. Utility room. Ei täältä, täältä vois löytää jotain. Okei. Okay. Go run around and pick it all up for me. Slide. Top floor. Above the vending machine. Barrel. First floor. Maintenance room. Taped under the table. Creep. Basement. Behind the middle laundry machine. Ei tässä on muuten, ai niin. Tässä on ohjeet siihen, miten voidaan kasata se ase. Se yksi me ollaan kyllä jo löydetty. Runko. Find the grip. No, sehän me ollaan löydetty jo. Looks like it can be cut. Ei meillä ole mitään, millä me voidaan toi katkaista. Mikäs täällä on? Jaha, taas puhelin soi. Ei kai vaan taas tuota tuo. Okei. Okay. Kyllä, kiitos tästä. No onhan sitä nyt hyötyä. Maintenance, employees only. Sinne vaan. Täältä saatais jotain vihiä. Maintenance room. Missä kerroksessa se oli se? Find the pistol. Top floor above vending machine. Find the pistol. Barrel. First floor maintenance. Okei. Okay. Maintenance. Ei tän, täällä se oli. Missä? First floor maintenance room taped under the table. Eli teipattuna tässä. Tässä se on. Nice. Toi on lukos. Vieläkö muuta? Find the pistol. Slide. Top floor above the vending machine. Okei, se pitää. Se pitää saada vielä. Meillä on pistoli kasassa. Hyvä. Miten me päästään sinne? Top floor. Vending machine. Aa. Päästäänkö me tänne? Ja täältä, tää oven takana on. Tämä meidän oma asunto. Top floor. Alanko mä nyt siellä ylimmässä kerroksessa? Virginia. Selvä. Linen by Virginia rule. She cloaks the knife with pretty linen and presents it as a gift. She croaks the phrase, we pretty woman, sending weave away, adrift. Her dreams are dead, so please take mine. I wonder how she sleeps at night. My dreams are nightmares. Stuck in time. A linen damaged by knife. Ei, mikä tuolla on taas. Tai muuta. Don't stay in the bed. Okei, ei. Laita ove kiinni. Ei luuta. Päästäänkö me pihalla? Ei päästä pihalla. Tuolla. Hei, tuolla. Never lose hope hospital. Account payable weekly in advance. Aa, tässä on vaan maksuja. Ei me niitä tarvita. Hetkinen. Battereita. Otetaan. No valoa tulee siitä. Antaa olla valoa. Puhelin. Nice. Vähän muroja. Muroja on aina hyvä. Battereita lisää. Mikäs siinä on? Dearest, I've restored to writing you letters because you won't answer your phone. I'm surprised not to hear the answering machine we bought you. Come on, is it broken? Your father insisted we send you money for the electric bill, and though you know I love you and will support you, I do not want to encourage you begging us for money every other month.
You need to find something more lucrative. Selling your toys is too niche. You were always such a personality. Maybe you could use that to your advantage somehow. Anyway, love and love and love. Please answer your phone. Mom, Dad, Freddy. Onko Freddy meidän veli? Eikö tää on se Virginian asunto itse asiassa? Ei ketään sielläkään. Nothing. Otan ne patterit nyt kuitenkin. Siinä ei mitään. Tuolta saadaan valo. Ei se on ihan ok. Ei mitään sen enempää. Tästä ei päästä pois. Looks like you can be cut. Ei sen enempää täällä. Sitten mennään se pistoli tekee. Se meidän pitää seuraavaksi tehdä. Meidän pitää päästä sinne ylimpään kerrokseen. Sitten päästään. Ei tonne. Hissillä. Missä hissi? Täällä. Top floor. Olisiko tänne? Ei. Okei, ylinkerros. Tonne. Mut meillä on asunto ostettu. Meihän pitäis sitten päästä sinne ylimpään kerrokseen. Tai siis sinne... Aivan. Menin mä siinä. Täällä. Täällä. Siellä oli luisti. Hyvä. Nyt rakentamassa pistooli. Sinne pohjakerrokseen. Hyvä. Siinä meni eka kerros. Nyt mennään pohjakerrokseen. Missäs meillä oli se? Täällä. Tänne. Tässä meillä on jo tämä runko. Kyllä. Ja sitten vielä... Noin. Nyt meillä on pistoli. Nice. Nyt on pistoli. Voinko me tällä rikkoa? Voinko me tällä rikkoa näitä asioita täällä? Onko tää se, jolla näitä voi rikkoa? On. Eli tällä. Otetaan tuolta vähän lisää panoksia. Mikäs siellä on? Stealth. Okei, sillä on... Ei, joo. Enää parit pillerit. Sitten. Seuraavaan paikka. Täältä. Tästä. Tosta. Okei. Sitten tosta. Me haluan kyllä... Boiler room. Ai, me ollaan nyt siellä... boiler roomissa. Boilerihuoneessa. Tää on joku tämmönen lämmön joku huone. Täältä saa lisää. Hyvä. Stamina. Nyt on enää yhdet... Nice. Yhdet pillerit enää. Niin sit saadaan kaikki pilleritkin. Selvä. Nyt varmaan saadaan tää avi auki. Ei saaha ees. Sitten me päästään tonne takas. Kine. Päästäänkö me tonne takas? Pakkohan me en päästä tonne jotenkin tohon takas. Tai sitten... Pitääks me ampuu tää ovi? Ei. Ei se aukee. No täältä. Okei. Täältä. Parkourata sinne takas. Noin. Nyt me päästään. Valo. Hyvä. Ja sitten Jui. Etitään vielä seuraava paikka, missä oli se. Täällä. Voisi tänne katto. Täällä se vissi oli. Tossa. Ton. Kyllä. Noin. Mitäs täältä löytyy? Ui! Siinä on pillerit. Collect all pillers. Yhdet vielä. Yhdet vielä jäljellä. Selvä. Voinko mä tällä siis ampua myös ne, mitä voidaan... Aivan.
Elikkä nyt on tästä kerroksesta aika paljon otettu. Varmaan kaikki. Sitten meidän pitää mennä sinne seuraavaan kerrokseen. Mennään tuohon ykköskerrokseen. Siellä oli aika paljon kaikennäköistä, mitä voi ampua. Mitähän sitten jos panokset loppuu? Okei, katsotaanhan. Muroja. Hyvä. Katsellaan vähän ympärille. Hei, mennä tänne. Täällä oli tota... Tässä, voinko mä ampun noin? Noita ei voi ampua, okei. Okay. Eli sit pitää etsiä jotain muuta. Jotain aivan muuta. Tänne ei päästä tänne. Eikä tostakaan vähän... Tässä kannattaa katella kyllä vähän ylöspäin. Ei noita, ei tonne. Ei tonne. Täällä. Apartments. Näihin me ei päästä käsiksi. Ja tonne. Tonnekaan ei päästä. Ja tonne. No siinä oli toi... Ohjeet. Ei niitä tarvita enää. Kissamaalaus. Okei. Okay. Voidaan katkaista, mutta meillä ei oo mitään millä katkoa. Joten pitää mennä sitten seuraavan kerroksen. Ja mä katson siellä ylemmässä kerroksessa, mitä siellä oli. Ladataan pyssy tässä samalla. Siellä on 7 kuulaa jäljellä. Hyvä. Tonne ei edelleenkään päästä. Ton päällä oli se luisti. Oliks näissä? 420. 108. Nää on niinku suoraan kaikki tämmösiä niinku meeminumeroita. Tai sit jotain muita numeroita, jotka viittaa johonkin muuhun. 42, 69. Nää on niinku kaikki tämmösiä. Aika siisti toisaalta. Hetkinen, puhelin soi taas. Okay. Into Virginia's death will result in a similar fate. Oh, don't misunderstand. I want you to die, but maybe not so early. Try not to shoot yourself with that pistol you found. No, and it would be quite funny. Ai niin, me ollaan tutkimassa täällä sitten näitä murhia, mitä täällä on tapahtunut, tai kuolemia. En tiedä, onko ne murhia tai no. Voisin melkein päätellä, että ne on jotain murhia. Welcome. Kiitos, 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 kiitos. Päästikö me täällä mihinkään? Omassa asunnossa. Meidän kyllä pitäisi tietää, missä avain on. Mutta ei me ainakaan vielä olla tiedetty, että tuolla oli vaan se vessa. Oh, it's locked. Virginia tape. Hei, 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 hei. Toihan meidän pitää käydä tuota kuuntele, toi... Kyllä, se kasetti. Tämä se kuuntelee. Tosta. Nyt me päästään katsomaan, mitä Virginialle on tapahtunut. Todennäköisesti. Kello menee eteenpäin. Tai siis hetkinen. Aika kuluu, mutta ei kulukaan. Nyt tästä. Ovesta sisään. Eli tää on nyt se Virginian tarina. Mitä sille Virginialle on tapahtunut? Hop. Just that, you know. It's not fair. I've been getting food and stuff from Eden's Grove for like my whole life. They expect me to just be okay with them ruining this town and forcing me to shop at their place? This makes me really sad. Am I crazy? I am crazy, right? You're not crazy, Virginia. And while it may be an uncomfortable change, there isn't really much you or I or anyone around here can do. Businesses come and go, and Eden's Grove is no different. Joo, et sinä oo hullu. Et oo hullu. I can't get my food at Homa Mart. I won't. No one's forcing you to. You can always drive out of town. No, that's even further outside where I...
Ahaa, niin nää on niitä terapiatunteja. Kyllä. I can see you're getting nervous. Don't be nervous. You've made much progress over the years. You know this. I know. Ihan niinku oikeassa terapiassa. What if it overwhelms me? You breeze through it. Okay. You can always call if you need me. Eli ai niin, nyt oltiin niinku siellä ostoskeskuksessa. Tää paikkakin on vaan tämmönen niinku ostoskeskuksen etupiha. Niin tässähän se onkin. Oh-oh. Siis hyvät äänet. Hyvät äänet. Tännekö sä ei uskaltanut mennä, Virginia? Ei sä uskaltanut mennä vähän niinku muitten ilmoille? Hei, nyt me ollaan siellä. Ei meillä mitään oo. Tutkitaas tää paikka. Ei päästä vessoihin. Ei päästä vessoihin. We need something sharp. Jep. Täältä me varmaan muuten löydetään jotain tommosta terävää. Due to an earlier incident, Homart is temporarily closed to the general public. We apologize for the inconvenience and will reopen soon. Omat. No, näinköhän. Hei. It's a lock with a coin slot. Ei meillä oo tota yhtä coinia. Ei oo kolikoita. Varmaan tältä löytyy kyllä kolikoita. Uskosi. Hei, olisiko tässä muuten kolikko? Ei. Ei. Mikä? Pitääks meidän juosta tosta läpi? Varmaan ehkä kokeilla. Is it me or these doors? No, when I'm not looking. Call the door guy and have them fix it ASAP. Ah, hehe, siihen katto. Helppo. Ha, nice. Kiva pulma. Tuolla kamerota. On sillä kamerota. Sinne päällä. Palaako sinne punainen valo? Ei pala. We have the lowest prices. We guarantee coming soon. Modernize your home with world famous cutting edge Shinichi technologies. Oi, varmasti on kyllä tämmöstä Homartissa parasta teknologiaa, mitä maa päällään kantaa. Hei, täältä saadaan kolikko. It's a coin slot. Ei, tänne tarvitaan kolikko. Me saadaan passikuvat. Minnekö me ollaan lähdössä lentoa? Saadaan. Joo. Kai me sitten jonnekin lennetään. Tai tarvitaan muuhun passia. Mikä siellä on? Tos. Ei hittolainen. Joku siellä oli. Ei näy vielä ainakaan ketä. Ui pärsi. Oh. Nyt äkkiä pois nää. Tonnekaan ei päästä. Vitsi kun katto. Hetkinen. Liikuit siellä. Pärs. Food sex. Oh. Täällä joku liikkuu. Ui. Vittolainen. Nyt on paha. Saanko mä tosta kolikko? Ei kun pattereita. Ja siinä on. Officers, for your safety.
Use extra caution stepping behind the yellow tape and into the crime scene. There's plenty of broken glass and sharp objects lying around. Ai, sieltä me saadaan muuten semmonen, missä, millä me voidaan tota katkoa. Mutta. Nää kyllä ohjaa meitä. Nää kyllä ohjaa meitä oikeeseen paikkaan. Okei. Okay. Ah. Huhhuh. Selvä. Katellahan näitä hyllyjäkin täällä, et oisko täällä mitään. Ui, tollainen jotkut potkii täällä näitä. Älä potki. Peili. Saanko mä tästä peilistä? Au. Mikä siellä on? Aha. Dangerous, but necessary. Noin ne toimii. Pattereita. Panoksia. Homemade stuff. Most of the new toys were lost in the grass. I'm keeping this area sealed and covered until we get the new collection. Don't go in there. It's currently being used as storage. There are unopened boxes and mirror in there, Anderson. Mom was making dinner, but now she's in the freezer by fire. Dad would sleep all day. I stuffed him in the loading bay. In the attic, he had courage. Now my brother hides in storage. Me? I'm fine. I'm good. Then crash. And since I'm bad, I'm lifeless trash. Runoutta. Hei, okei. Me pitää siis löytää tänne. Mom was making dinner. It's a small rounded slot. Eli tänne pitää siis tuolla noita nukkeja toho. Okei. Nukke kotiin nukkeja. Ja siinä on se, että minkä takia, miten se niinku toimii. She can't stand the sight of herself. I don't blame her, but she needs to see the world for what it is. Help her reflect on this. Show her what she needs to see. Ah, niinku just äsken tehti. Okei, selvä. Hei, täältä. I need a coin. Saanko mä... Hetkinen. Joka paikkaan tarvitsee nyt näitä kolikoita. It's blocked from the other side. Sinne ei päästä. It's blocked from the other side. Tota valoa. Siinä oli tuota pattereita. Päästäkö tänne? Maintenance. There are rats in the vent above the electric exhibit. Explain the smell. We can't open the exhibit until the vents are cleaned out, as they are directly above the stage mirror. Please enter the vents via compressor room at the east wing and clear them. Okei, selvä. Lähetäänhän sitten rotta puuhi. Hetkinen. Me voidaan nää kaikki. Nyt me päästään vähän niinku joka paikkaan täällä. En kato. Tuolla on peili. Meidän pitää saa... Missä se on? Nää on pahoja. Tostakin tota tie auki. Hei. Kamera. Eiku, siellä se on. Tänne. Siellä sai avaimen. Okei. Valoa. Tuulia. Kyllä kiitos. Viper. Ei hittolainen. Nähä on pahoja. Ei se varmaan enää tää hirveästi mitään.
There's an eerie feeling here ever since the incident. Something lingers and what's with all the mirrors everywhere. No. Missä vielä yksi peili? Äkki pitää saa peili josta. Siellä. Siinä onko kolikot? Onko kolikot? Ei. 15.30. Ei. Nyt ne kolikot pitää löytää. 12.5. Aha, tähän pitää olla toi. Okei, toi sanoo, että mikä hintaista tavaraa siihen pitää laittaa. Pattereita. Ui. Eastwing, tänne. Kuulija, kyllä. Tänne päin. Meillä on nyt tää avain. Kyllä. Ovet kiinni taakse. Onko meillä omalla pistolli? Voi ampua nää. Noin. Mennään sinne. Niinku valoa. Valoa me haluttiin. Sitä todellakin. Siinä on pattereita. Laitetaan ovi kiinni. Sitten vastataan puhelimeen. Wow, doctor. Couldn't save her, could you? I'm sure you did your best. What kyllä, todellakin. Your best just isn't good enough. Siis mitä? Incident report. Tässä on se Virginia. Mitä sillä on tapahtunut? On Wednesday afternoon, the sheriff department received call from Mr. Anderson Parker, manager at the Walmart department store, about a disturbed woman screaming, breaking various items in the store. Dispatch sent... Onko tämä, joka täällä on, niin se... Virginia sitten. Meillä ei ole tätä... Ei oo tota... Pitää löytää jostain. Se Virginia, joka täällä oikein koko ajan pyörii ja pyörii. There's no power. No power. Okei, eli tänne pitää saa sitten virtaa. Thank the law for CCTV. Not only can I now catch shoplifters in the act, but thanks to my crafty intellect, I will never forget the code to my safe, for it is embedded, hidden away through the lens of a security camera. Hei, tosta me saadaan koodi sitten sinne. Okei, selvä. Tää on sticky notes. Sponsor sticky notes. No, kai noille tulee jotain tekemistä noillekin sitten myöhemmin. Offices, mennään tonne. Siellä on ainakin virta, ei sinne. Pattereita. Otetaan patterit. As a playful way of earning brownie points with the people of Milton Heaven, we are giving away Walmart coins to any customer spending a specific amount of money at the checkout. Please don't tell customers about this. We want it to seem random, but individual sums are written below the registers. Selvä. Ei oo ketään siellä. Eli sieltä me saadaan niitä kolikoita. Ja kolikoita menee vähän niinku ympäri tätä Walmartia. Is anybody even out there? Mut mistä me saadaan niitä esineitä tai asioita, mitkä menee sinne sitten, mitkä pitää ostaa? Staff room. Siellä meni äkkiä ovi kiinni. Ja tossa on. Ei tossa on hyvä. Mikroruokaa. 11 life. Näitähän on paljon. Tonne me ei voida mennä. Kyllä tonne tarvitsee kolikon myös. Mut sähköt pitää jostain saa pois tuolta. Dude, can you believe all this CCTV crap? Does he really have to keep an eye on us all the time? That control freak can probably see me writing this from his office right now. Maybe his former employee stole from his registers, but we ain't about that, right? Jatkut ei oikein ole tyytyväisiä siihen, kun toinen kattelee koko ajan siellä kameroista. Ei mitään. No one is picking up.
Katsotaan sitten tänne tota... Mä voin tonne juosta sit, jos tiukka paikka tulee. Panoksia. Okei. Okay. Voinko me ampua tota? Katsotaan. Tuonne me voidaan juosta joka tapauksessa. Jotenkin sitä pitäis niiketä ohi. Tästä. Missä on tuolla? Hetkinen! Hetkinen. Voija. Voidaan. Mitä se tiputti? Murojako? Muroja. Cool. Me ollaan täällä. Inventori on jo täynnä. Tästä äsken meni se lentelevä tyty. Aattareita. David, you fool. You forget up your punch card in the machine again. Are you really that dumb? I sleep it in your locker again, David. It's a punch card reader. It's unpowered. David. Selvä. Eli David. Davidin locker. Mä pitää löytää nyt sen locker. Power room. Hetkinen, tässä on meidän tehtävät. Get the mirror at the electronics area. This power box is wired to the following rooms. One office, two manager room, CCTV room, hallway, staff room, compressor room. Hei, okei, okay, eli CCTV. Kakkonen. Tänne me halutaan. Toi pois ja toi. Eli neljään pitää tahan virta. Compressor room. Tarvitaankohan me sinnekin virtaa? Me halutaan staff roomista ainakin pois. Otetaan tonne nyt virta. Hetkinen. Me laitetaan toi. Nyt sit se toimii. Okei. Okay. Eli viereiset. Toimiks toi? Tosta me halutaan pois. Me laitetaan pelkästään noihin kakkonen ja vitonen. Eli mitkäs ne nyt oli ne huoneet? Manager room ja compressor room. Okei, okay, ne on ne huoneet. Eli toi on toi compressor room. It's a punch card reader. It's on. No dice. No dice. Emme tota haluta siihen. Mutta... Maintenance control wing. Nyt me voidaan käydä katsoa sieltä CCTVstä se... Kyllä. Koodi. Laitetaan ovi kiinni. CCTV room. Missä? Täältä. 4 1. Täällä jotain koodia. 5. Tuo oikealla oli 2. Mikä se oli? 4 1 5 2. 4 1 5 2. Eli tänne. 4 1 5 2. 4 1 5 2. Noin. Nyt se aukes. Nyt on muuten tavaraa. Nyt on muuten tavaraa. Mikäs tässä on? Okei, eli se oli tommosta niinku... aika hyödyllistä. Tai... noita... kerättäviä tavaroita oli siellä. Mutta tältähän me myös nähdään, että missä toi... menee se tyttö täällä. Äsken se näkyy tässä jossain kamerassa. Okei, nyt se ei näy missä. Hetkinen. Tuolla se näkyy. Tuolla se näkyy tuolla yhdessä kamerassa. Siellä se oli. Noin. Okei, nyt me saatiin se auki. Me halutaan ne kolikot joka tapauksessa. Se oli siinä. Oli siinä. Electric area. Missä se oli? Hetkinen, hei tästä mennyt mun tapaa. Kiinni. Piiloon. Faksi tuli. Ei, faksi. Mitä sillä faksat? Fax you. Todellakin.
Toivo ja ampu. Vitsi, kun säikähti tota. Kiitos. Kiitos. Onko täällä muuta? Ikinä tiedä missä täällä on jotain. Selvä. Mitäs tänne? Maintenance East Wing. Täällähän meillä oli, mikäs meillä on vielä? Lure the Watchers in the Mirrors. Unlock to get the mirror. Unlock and get the mirror at the toys area for doll. Nekin vielä pitää. Mennään tänne. Mä voin katsoa ensin tää, että päästäkö me täältä minnekään. Ei, se on lukittu. Vähän oli semmonen kutinen sattula lukittu. Ja mä katsoin tämä sitten. Maintenance Central Wing. Wing. Ei Wing. Se on tuolta. Tonne toiselle puolelle pitäis päästä. Että tonne päästä. Ei varmaan voi ampua. Hetkinen. Pientä tämmöstä niinku bugia tässä havaittavissa. Tonne se. Aha, ne lokerot pitäis multa löytää. Lokerikot. Staff room. Olisiko staff roomissa muuten ne lokerikot? Missä täällä oli staff room? Täällä. Täällä on vaan kyllä. Tää on tämmönen. Hei, täällä. Täällä on lokerikot. Kyllä. Täällä ne on. Ja Davidin lokerikko. Tähän ovikin. Mikäs siinä on? Chocolate. Hyvä. Suklaata. Aina halutaan suklaata. Meillä siellä on patterit. Ei, ota tähän. Ne me tarvitaan. Missä se herra Davidin lokero on? Tässä varma. It's a locked locker. Hetkinen. Dave. Okei, kiitos Dave. Kiitos. Kiitos. It's a locked locker. Got it. Kiitos. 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 Kiitos peukusta. Ja tämmöön saahan se kortti. Kiitos Dave. Harmi kun ei voi näyttää peukkuu. Voit näyttää peukkuu herralla. Mikäs täällä oli? She had mentioned a boy. I saw him on the evening news. He said she was always a little crazy. We just didn't know what end. Selvä. Eli nyt me päästään tuonne. Ei oo ketään. Hetkinen. Oliko se siinä? Mennään piilos. On, siellä on. Mennään tänne piilo. Ase. Jos siitä tulee, niin nyt lähtee. Eikö tule. Ei avannu ovea. Ja vaan ampuu se muuta. Mä avataan toi ovi nyt, niin mitä sieltä tulee? Sieltä se on, siinä se on. Kaks! Mitä hittoa, lukita se sinne. 3, 2. Monta niitä on? Siellä se nyt menee. Eikä se huomaa meitä tosta. Ei. Toivottavasti me ei tuonne pyy mennä enää. Tänne. Ehkä niitten ohi pitäis sniikkailla. Hyvä. Ja sitten. Mitä? Davikö tässä näyttää, että tonne. Okei, tonne pitää mennä. Selvä. Me pitää ampua, ellei me voi tästä. Tästäkö? Emme päästä tästä, hei poika. Aa, hei, kiitos, rosvotikkaat. Kiitos. Hetkinen, me tarvitaan uudestaan sun apua. Noni, nyt, hyvä.
Noin. Noni. Jes, hyvä. Onneksi täällä on niin apulieta. Oh, noin. Moro. Hei, mikäs täällä on? Patterita. Otetaan vaan. Voinko me tällä löydä? Voidaan. Hyvä. Ei tarvitse kuluttaa panoksia tähän. Ja sitten lampu esiin. Hei. Vilkutetaan sille takas. Hei. Kiitoksia avusta. Onpa kivoja. Tommosia vähän niinku pientä huumoria tähän. Kaiken keskellä. Hetkinen. Eli me täältä siis päästään... Minneks me täältä nyt edes päästiinkään? Ai niin, niitä rottia piti täältä tuota... Joo, näinhän se oli. Ne rotat pitää saada pois. Tai siis... Ne rotat on... Siellä tietyssä osassa sitä kauppakeskusta. Ja sinne pitäisi sitten päästä. Ja koska se oli lukossa, niin me ei sen takia... Oho. No nyt ammuttiin vahingossa. Ups. Okei. Siinä on peili. Hyvä. Siinä on peili. Toi peili on hyödyllinen. Hyvä rikko tämä tästä. Vasta juokset tästä sitten vapaasti. Noin. Siellä on kamera. Tossa on toi peili. Eli tänne peilille meidän piti päästäkin. Missäs täällä on tota... Se lentelevä tyttö. Shinatsu. Ai täällä on tota Shinatsu Electronica Special Office Discount. On muuten iso televisio. Tää on kyllä 4x3 televisio. On muuten vähän paksu. Kato jaksaa kantaa. Millä toi kuljetetaan? Millä sen kotiin toi menee? Serial. Okei, muroja taas. Hetkinen. Joku kattelee meitä. Se on se... Onks se CCTV-tyyppi, joka kattelee meitä? Mitäkö tää nyt yrittää sanoa? Hän katto. Oho. Kohta täältä kyllä jotain... Joku tulee. Mikäs siinä on? Pattereita, hyvä. Niitä me tarvitaan. George. Finish unpacking and neatly organize all the new Shinage TVs. Shinichu. See that nothing happens to new Shinichu XXL. That's our beautiful new crown jewel. Then turn everything on via the switch by the door. Just make sure it's powered first. Eli meidän pitää tänne pitää saa... Virrat. Virrat pitää saa päälle. Eli oven vieressä pitäisi olla kytkin. Sitten lähtee kaikki päälle. Missä se ovi on? Seuraako nuo kamerat? Hetkinen. I'm sorry. Hetkinen. Don't judge me. Aa. Ui. Tuolla. Mutta mä saan lisää pattereita tänne. Mitäs täällä on? Täällä on se virta. It's a fuse box. Onks mä lennyt se? Minähän se jäi? Asia se hissi. Okei. Okay. Se jäi hissi ainakin se edellinen tota sulake. Siinä mielessä sitä ei kyllä tarvita. Taas me päästään. No sitä se tarkoittaa, että se on power first. Aivan. Toho ei päästä. Tonne ei päästä. Toho. Täältä. Ei päästä. Eiku. Ei me päästä tostakaan. Ei päästä siitä. Ei päästä. Eli siihen pitää löytää sulake. Tosin nyt me saadaan... Siinä on sulake. Ei meillä oo...
Meillä on virta, aivan meillä on virta, niin sen takia toikaan ei aukee. Kyllä, kyllä. Tästä me saadaan nyt tää virta tänne. It's a fuse box. Kyllä. Ja nyt. Nyt meillä pitäisi olla virta. Ja oven vieressä, eli täällä. Ai niin täällä on se. Tämä oven vieressä on nyt se kytkin. Eli tää siellä sanottiin aikaisemmin. Kyllä. Tossa. Hetkinen. Pois. Nytten toi ovi pitäisi avata. Tämä. Eikö avaudu? Ei. Oi. Seuraa meitä toi silmä. Hetkinen. Mikäs tää tässä on taas? Being judged. Being watched by... Being looked at. These are the things she tried too hard to escape from. They always turned eyes on her. Ah. Eli... Joo. Ei tietysti halunnut mennä shoppailemaan tämmöseen isoon kauppakeskuksen, koska kaikki sitä kattoo. Vähän niinku nämä televisiotkin tässä meitä kattoo aina. Koko ajan. Nyt. Tai kun me toi iso päälle saadaan. Oi verta. Mitä sieltä tapahtuu? Tuleeko se sieltä niinku ringissä? Tuolla ei saanut käydä mitään. Pitääks meidän rikkossa? Ei. Ja pois täältä. Huhuhuhu. Tulee ihan meille ring tosta. Miks tää on valaistunut? Watchers. Eli meidän pitää saada nyt ne... Ei kun ne on niitä... Aa, ne ei oo niitä... Ne lentävät on siis niitä, jotka kattelee meitä. Niin, kyllä. Eli sitä mä ei haluta. Aa. Vitsi, kun ei uskaltaisi mennä tuohon lähelle tuo ison televisio. Sille ei saanut käydä mitään. Mitäs me ammutaan sitä... Me ammutaan tätä isoa televisio tällä. Ei mitään. Ei päästä. Miks meidän rikko se peili? Tänne. Voi tulla nyt eri kulmasta. Valo tulee eri kulmasta tähän. Tietysti kun aika menee eteenpäin, niin silloinhan toi valokin kääntyy, mutta ei lopu. Hetkinen, nää voidaan rikko. Kohan tästä mitään. Se ei ainakaan ne kattele meitä. Ja valo tonne. Ei. Mitä te katsotte? Pitääks meidän... Hetkinen. Meidän pitää laittaa kaikki nää kattot tota... Kyllä. Näin. Noi. Ja toiki. Kyllä. Noi. Noi. Ja tuolta vielä yksi. Noni, nyt! Nyt se, nyt. Tule tänne. Nyt sieltä varmaan tulee se. Kyllä tulee, sieltä tulee. Watcher. Tule tänne. Tänne näin. Törmää siihen peiliin, noin. The world is better off without the broken. They bring pain and they inflict their pain onto others. Are you broken as well?
Oi, nyt se on rikki toi. Päästäkö mä siitä menemään? Tosta pitää saada nyt muuten tota sähköt pois. Ja vaan ottaa se... Joo. Ja vaan ottaa tämä tota... Tämä pois. Niin sitten siitä lähtee sähköt ja me päästään siitä. Otetaan noin patterit. Kyllä. Jees. Mikäs seuraavana? Lure the Watchers to Mirrors. Nyt päästään tästä menemään. Meillä on vieläkään niitä kolikoita. Exhibition area. Tänne me tarvitaan näitä kolikoita. Maintenance. Päästäkö me tonne? Ei, se oli toiselta puolelta lukittu. Niin olikin. Siinä on vaan pattereita. Otetaan nyt tänne parista joka tapauks. Hetkinen. Onko meillä jossain peilejä? Missä meillä on peilejä? Jostain pitää löytää ne peilejä kyllä nyt. Voi perse. Missä peili? Jossain pitää olla peili. Oi. Jätetään rauhaa. Kyllä. Ja jos jonnekin peilin luokse. Ei. Olisiko täällä? Jostain pitää löytää nyt niitä esineitä. Eikö, siihen ei saa katto. Ei saa katto siihen päin. Joo, ei katsota. Ehkä se ei sitten tulla. Tähänkään ei saanut katsoa. Noin. Entrance area. Mennäänkö me täältä jonnekin niinku eteenpäin? Täältä löytyisi jotain peiliä. Pattereita. Tähän pitää tuoda niitä esineitä. Okei. Okay. Tänne me päästiin aikaisemmin. Eli nyt pitäis löytää... Nyt jostain pitäis löytää peili. Se ois niinku se seuraava. Olisiko tuolla? Manager. Eiku... Se oli missä me ollaan käyty jo aikaisemmin. Vähän pitää syödä jotain. Seria laita. I need more of this. Noin. Nyt ollaan se... Ui! Noihin ei saa mennä. Se muuten huomaa meidät. Okei. Okay. Ei hitto. Kyllä todellinen... Jotenkin tuntuu, että tämä perustuu niin todellisiin tapahtumiin. Tossakin on peili. Food. Okei, tonne pitäis päästä varmaan. Pois. Maintenance. Ei, tonne ei päästä. Food. Kun nää vaihtaa paikkaa, nää mannekiinitkin täällä. Ja me tolta jotenkin. Tästä. Tosta me päästä. It's a fuse box. This doesn't work. Toi me saahan siihen. Nyt. Täältä on pakko löytyä jotain päilee. Tätä kiertää, kun tossa on muuten jotain. Mitä sinne lukee? Officers, for your safety. Just extra caution. Ei nyt ei oo, joo. Nyt pitää olla kyllä todellakin. Ui, siinä on peili. Nice. Hyvä. Tohon meidän pitää saa se. Täällä. Ei. Ei ollu semmosia esiin. Panoksia, kyllä. Tuosta rikotaan. Noni. Tule. Missä se oli? Mennään tänne niin... Nyt. Tuolla. Siihen. Hitti, noista nousee kyllä. West Wing key.
West Wing Key. East, West. West Wing. Tuon. West Wing. Ton. Meet. Okei, okay. Nyt on lihaa ihan tarpeeksi. Yksi peili enää. Mä tuotakin ihan tarpeeksi. Ei. Siellä on vielä joku. Nyt pitää mennä tuonne East Wingiin ekana ennen kuin mennään yhtään mihinkään. Tänne. Tää avain meillä on. West Wingiin siis. Sinne kyllä. Pattereita. Paljon meillä on paristoja. Ihan tarpeeksi. Laitetaan ovet auki. Laitetaan ovet kiinni perässä, ettei kukaan tuu tänne. Siinäkin on patterit. Ne ei näköjään osaa hirveän hyvin avata noita ovia. Otaisinko me täältä muuta sitten esineitä? Freezer room. Täällä oli joku täällä freezerissä. Pattereita. Tuota. Joku käveli siellä. Onneksi me voidaan kurkkia tällä. Tää on hyvä. Tää on tosi hyvä, että me voin kurkki. Oho. Täällä. Täällä joku. Onks siellä joku tuolla? Sillähän. Toivottavasti ei ovi mene kiinni takana. Tää on vähän semmonen, että täällä ei halua, että ovi menis kiinni. Ei, sieltä löytyy yksi nolla. Aha, sieltä löytyy yksi nulle. Mikä? Mikä siellä oli? Siellä ei haluisi, että ovi menis kiinni. Mitä just sanotti? Mitä me just sanotti? It's locked. Mikä? Hetkinen. Hei. Mistä me saadaan avain? Tosta kai päästä menemään. Jostain pitää saada jotain. Pieni kun... Onko täällä seinillä täällä jotain? Täällä tota... Tai sit toho. Päästäänkö me nyt? Ei kun nyt me saa päästä tää pois. Tää saatiin pois päältä. Ja nyt päästään äkkiä pois tota. Mene. Hei, miksi me ei päästä pois täältä? Ei päästä pois, niinkö? Ei. Tosta saatiin kuitenkin toi... Onko täällä avainta sitten? Toi menee pois päältä. Päälle ja pois. Noniin, nyt taas. Pois. Joo. Päästäkö tonne jonnekin ylös? Hei, siellä on avain. Hei, kiitos. Kiitos. It's locked. Fits. Kyllä. Nyt se toimii. Äkkiä se kiinni. Äitihän se siellä pakkasessa oli. Oi kamala. Siellähän se oli. Maintenance on Central Wing. Jatketaan tänne päin. Warehouse. On kaksi tommosta. Toivottavasti ne ei nähny. Meillä on kyllä panoksia vähän se. Kaksi. Me päästään niistä ohi. Mä käytän muutenkin kuin pelkkiä panoksia. Viimeksi me lukittiin ne toinen niistä. Tänne ne on tulossa. Ellei. Jos tänne ei tarvitse enää tulla, niin mehän voidaan luki tänne, kyllä. Kyllä, tänne. Tästä näin. Tuleeko sieltä eka? Okei, siinä on ainakin ensimmäinen. Ei hitsi, meillä ei varaa juosta. Nyt! Sinne jäi. Osaatko tulla sieltä ulos? Et näköjään. Tota on, meidän pitää ehkä ampua. It's blocked from the other side. Se toinen ei nimittäin tullu sieltä samalla reissulla. Ellei me voida sitä... Nyt se näki.
5 panosta, kun se ei mene yhtä. Siitä saa aina jotain maitoa. Oho, hyvä. Tänne voit ehkä lukita, siinä on peili. Eikö niin? Hei, me nyt tultiin täältä. Äiti. Freezer. Dinner. What's this in the freezer? It's a small rounded slot. Hmm. Mistä tekee äiti ruokaa? Keittiössä. Missä keittiö? Tuonne. Hetkinen, täällä on kaksi paikkaa. Toho. It's a small rounded slot. Tohon tulee. I've placed the mom doll. Kyllä. Äiti tulee sinne. Äiti tulee keittiö. Hetkinen. Loading bay. Täällä ei enää ketään. Tonne me päästään kanssa. Tuo oli siellä, joka oli sen oven toisella puolella aikaisemmin. Tuo siellä oli. Tuo siellä oli. Ei sinne. Yo, the gate keeps getting stuck shut. Has to be some sort of electric malfunction. In any case, remember that forklift trick I showed you. Do that. Just be careful. Joo, se oli siinä ihan heti takana. Forklift. Hetkinen. Hetkinen. Tällähän meidän pitäisi siis tehdä temput. Päälle. Ignition key lock. Meillä ei kyllä oo tota. Meillä ei oo sitä avainta tohon trukki. Mistäs me saadaan se avain? Löytyykö täältä jostain? Miks täällä on tämmönen paikka? Viimeks kun oli tämmönen paikka, niin sieltä löytyy jotain mielenkiintoista. Tästä. Ton alle, ja sit se pitää nostaa ylös. Meidän pitää saada se avain siihen eka. Ennen kuin pystytään mitään tekemään. Pääseekö me tänne varastamaan, mutta ei. Eli pitää olla tällä trukilla. Trukki avain. Selvä. Battereet. Tähän paristut siitä. Ja mikä siinä on? Panoksia. Hyvä. Mitä me tarvitaan? Kyllä. Täälläkin jotain. Jotka pitää sitten sneakata ohi. Toivottavasti niitä ihan hirveesti olis. Eiku, hei, me ollaan tässä. Okei, me tultiin tähän. Tätä me saadaan sitten tota... Aivan. Me tarvitaan jonnekin... virtaa. Täällä ei oo enää sitä... pikkuauttaja. No ei. Me tarvitaan jonnekin virtaa, niin tuoltahan me saadaan. Tuolta ei pitää mihinkään. Selvä. Selvä. Mihinkäs nää virtaa nyt menikään? Offices. Manager room hallway. Mitäkö hallway? Mikä se on hallway? Maintenance. Tästä. Meidän... Hetkinen. Avain. Nothing is free, including this key. I need a coin. Me tarvitaan tohon... Siihen me tarvitaan tota... Mikä avain se on? Ei. Rottia on siellä. Tätä pitää vielä yksi peili. Peilirikko. Se on kyllä aika paljon tekemistä. Tosi paljon tekemistä. Tuolla on... Voitais itse asiassa syödä vähän. Tää on tommonen... Speed bug. Äkkiä pois. Ei saa kattoo sitä päin. Joo, sitä päin ei katota. Tänne pitää saada niitä avaimia. Eiku siis tota kolikoita.
mistä ihmistä me saadaan kolikoita. Me pitäis löytää esineitä, jotka laittaa. Meillähän on näitä kaikkia muroja ja tämmösiä. Voinko me niitä laittaa, mutta hei. Näitä. Ja vaan katto. Kokeillaan niitä. Niistä saadaan varmaan. Koska nämä on periaatteessa niinku myytäviä. Okei. It's the item scanner. Kokeillaan, kokeillaan. Laitetaan tommonen siihen. $3. $3, okei. That was $3. Kuus. Sitten. That was 25 cents. 25 senttiä. Paljon tähän pitää laittaa $11 tasaan. That was $3. $3, 11 siis. Eli näitä sitten. That was 25 cents. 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 Nois. Nyt saadaan kolikko. Nice. Nice. Hei, nyt on kolikko. Okei, hei, tässähän näkyy, että paljon nämä kaikki on arvolta. Okei, joo joo joo. A single item can be scanned multiple times. Oi, aivan, aivan. Aivan. It's an item scanner. That was $4.10. $4.10. 30. Tää vielä kerran. Vielä kerran. Ja sitten, mikä on... Mikä on tota $3? Sehän on 15.30. $3 on Gummy Bear Cereal. Okei. Gummy Bear Cereal. Se on $3. Eli toi. That was $3. Nyt. Nice. Kiitos, kiitos. Paljon tähän pitää laittaa. 12.50. It's an item scanner. That was $3. That was $3. That was $3. 12.50. Eli nämä ja sitten kaksi tämmöstä. That was 25 cents. Kyllä. Noi. Ja paljon tänne pitää laittaa. 9.75. It's the item scanner. That was $3. Kolme, that was $3. Kolme. That was $3. That was 25 cents. That was 25 cents. That was 25 noin. Cents. Nyt meillä on vaikka kuinka monta kolikkoa. 4 kolikkoa. Hyvä. Käyvä hakee se avain. Täältä avain. Sit saa muuten se trukin avain. Niin muuten onkin. Niin muuten on. Se on pakosti sen trukin avain. Kyllä. Kyllä. Ei se mitään muuta voi olla. Täällähän se oli. Täällähän se oli. Täällä. Sieltä kuuluu, sieltä kuuluu. I need a coin. Got it. Sinne. Pam pada. Pam pada, pada pa. Eikö sinne vaan, sinne vaan. No niin, trukki. Noin, avain. It's the ignition key success. Kyllä. Mene, mene, mene. Miten me kaasua? Kylläpä muuten lähti. Kylläpä muuten lähti. Hei. Hei, hetkinen, hetkinen. Mä päästän tästä tänne. Okei, tää. Kyllä, kyllä. Ja tästä, ahaa. Ahaa. Ai, puhelin soi. Mitä? Bloodspiel in aisle 4. Somebody get a mop. Uh-oh. And maybe a better therapist. La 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 la. Oi oi oi. Siellä vaan kettuille. Hyvää terapisti olla. Sinne edes ulos. Hetkinen. Hetkinen. Mä päästään tosta muuten nyt tonne alaskin päin. Niin muuten päästään. Hei. Päästäänkö me ton? Tonne on pakosti pääsee täältä. Kyllä, jostain tuolta. Se on taas älyttömästi taas tavara. Ja se oli. Hetkinen, mikä toi oli? Ja onpä mikään tollanen equipmentti. No, ehkä se tulee. Joku punainen. Me päästään. Hetkinen, hetkinen. Hetkinen. Voinko mä tällä lyödä sitä? Pitääks mä ja... Pitääks mä ja tota... Tossa yks... Yks tulee vaan sieltä. Ammutaan mä lyhyen aseella. Oi, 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 oi.
Huuvia. Täällä ei oo hirveesti. Tää ei todellakaan oo hirveesti. Tyy vähän täältä. No. 25. Bridge. Straight from hand. Heels. Okei, okay, otetaan. Speed bug. Ah, se hiikilaa tolle. Joo. Hyvä. Saa on kans vähän maitoa. Ai niin, se olisi varmasti pystynyt sniikkaamaan tästä ohikin. Niin olisi varmaan pystynyt. Ollaan aika suoraan menty noita päin aina. Vaikka täältä varmasti pääsis ohi. Vähän sen näköinen trash room. Hei, tuolla me ollaan käyty joskus aikaisemmin olla, mutta täältä meidän pitää mennä hakemaan tämä. Kyllä. Siitä. It's her dad. Katsotaanhan sitten, missä se isä siellä oikein on. Kaksi enää jäljellä. Siellä oli aika monta spottia kuitenkin, mihin niitä voi laittaa. Aika monta paikkaa. Avataan tosta ovi. Hetkinen. Taas siellä on tommonen. Ei hittolainen. Hei, meillä on tuolla jotain. Makkara. Ei. No, makkara, kyllä. Onks täällä jotain? Hei, siellä on kanssa. Yksi enää jäljellä. Kuka sä oot? Tässäkin on joku katsoja. Tääkö vaan kattelee? Sieltä löydettiin toinen. Mikä siinä on? How dramatic. She did call herself useless. I don't know why. You are so surprised. No, vähemmästäkin. Miksi joku sanoisi jo itseään että siitä ei ole niinku mihinkään. Oikeastaan meistä johonkin kuitenkin on. Sieltä stelttiä, hyvä. Eikä sitä vastaa, varmaan vastaa. Hei, tässä on muuten toinen puoli siitä A-raportista. Lines are dead. Dead at the scene. Taking statement from the co-workers and shoppers, it seems Mrs. Rule had a panic attack, which resulted in the accident breaking of a mirror. Due to the mishandling of the taking her own life using a shard of broken mirror glass, there's no evidence of foul play, though I suspect she might have been in relations with a staff member named David. We'll go back for questioning. Relative victim, mother. Mitä? Nyt soi puhelin. Stupid little girl. Ei what oo. Is it with the young people and their constant need for attention these days, huh? Come to think of it, you're kind of making this whole thing about you too, aren't you? No. Mutta onhan me ollut se terapeutti, joka on ollut hänellä. Mahdollisesti aika tärkeäkin. Mikä siinä meni? Viittolainen. Joku siinä nyt oikein meni. Minne me täältä päästään? Hei, trash roomi. Sehän oli. Missä oli se trash room? Hetkinen. Eiks täällä ollut? Missä me sanottiin, että me ollaan käyty siellä aikaisemminkin? Nyt jo unohtu. Se on semmonen paikka, minne ehkä pitäis varmaan käydä. Eikö trash room? Tämä. Ahaa. Ei me oltu siis käytös. Joo, se oli eri. Okei, eli noita on monta. Tietystihän niitä on monta näin isossa paikassa. No, joo, tietysti. Nämä rikotahan noita. Loading bay. Saanko me avattu toi ovi? Ei. Ei saa avattu. Mutta nyt meillä on niitä kolikoita aika paljon. Todellakin on paljon niitä kolikoita. Elikkäs. Vaan pitää mennä availee ne kaikki, mihin tarvittiin kolikko. Ei tonne. Siellä oli... Siellä oli esimerkiksi ne alussa noin ostoskärrit. Sinne tarvittiin kolikko. Taisa katto. Missä se menee? Jossain pitäisi olla vielä yksi peili. Eikä toi valvontakamera saa nähdä meitä. Nyt sitä ei oo punaista valoa enää. Meillä ei varmaan tääkään valossa olisi nää
food section. Oi! Pärsä. Jostainhan tänne. Tuo meille on jo. Selvä. Saan katella sitä. Itse kun me tajuttiin vasta vähän myöhemmin, että missä nuo kolikot on. Tai siis miten ne kolikot saa. Oi oi oi. Täällä näitä ei saa katsoa. Tähän me tarvitsemme yksi kolikko. Tähän näin. Kyllä. Sitten. Mitä siellä on? Ei oo. Oi oi oi. Mihin muualle me tarvittiin kolikko? Johonkin muualle. Tässä on pattereita. Okei, me päästiin tähän takas. Oliko tuolla jotain, mihin me tarvittiin vielä kolikko? Yksi peili. Hills. Kolme kappaletta. Pillereitä pitäisi vielä jostain löytää. Varmaan noiden kolikot on takana jo jonkun verran niitä pillereitä ainakin. Oi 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 oi. Staff room. Missä oliks eka se? Oli täällä. Hetkinen. Taas toi. Taas toi. Tänne tarvittiin kolikko. It swallowed the coin, but nothing happened. Tarvittiinko me toinen? Thing still owes me. Damn thing still owes me. No, lyödään sitä vähän. Damn thing still owes me. Tätä ei tullut mitään. Lyödään sitä vähän uudesta. No, sinne se meni. Damn thing still owes me. Ehkä se pitää varmaan myöhemmin tulla. Ei, siihen pitää laittaa sähköt. Ai niin, joo, staff roomiin laitetaan sähköt. Kyllä. Over, staff room. Mikä oli staff room? 4. Eli 4. Sinne sähköt, tota me ei oikeastaan enää tarvita. Nyt varmaan pitää kyllä laittaa pois päältä heti. Siinä oli niin paljon. Joo, siellä on jotain. Mitkä voi laittaa pois, niin sähköt vielä. Niin sit me saadaan tuolta. Mitä sieltä syötetäänkään pois. Noin. Okei, toi nyt. No, se voi tulla olla. Ei se haittakaan oo. Sit takas. Kyllä, nyt siellä on jotain. Noin, sinne siellä on pillereitä. Hyvä, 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 hyvä. Ja Ui. Siinä oli jotain. Nyt vielä jossain oli, mihin me tarvittiin kolikoita. Katsotaanhan noilla kameroilla, että löytäisikö me sieltä jotain, mihin niitä kolikoita nyt tarvittiin. Ei näy täällä. Ei näy täällä. Yksi kolikkopaikka meillä vielä on. Tuolla on tota. Okei, eli se on tässä kassojen luona. Joo. Tuo me voidaan kyllä välttää. Me ei olla löydetty vielä toistaiseksi sitä peiliä, mihin toi tulee. Se oli tässä kassa, jolloin tossahan se on. Olikohan se tänne asti? Ei tää tulla tänne. Johonkin me tarvittiin vielä kolikoita. Mihin ihmeeseen se oli? Näitä sä kattoo näitä. Okei. Okay. Täällä on vaan paha liikko. Tänne. Tähän me tarvittiin kolikko. Kyllä, tähän. It's a coin slot. Kyllä. Wait, what? Noni. Nyt meille tuli passikuvat. Look behind you. Okei, okay, toho. Yksi jäljellä. Okei, okay, nyt saatiin kaikki kollegat käytetty. Yes, hyvä. Joo, nyt on kaikki kollegat käytetty.
Mut meidän pitää vielä yksi peili löytää. Ani, ei se katto. Ei katota. Noin. Tää onneksi päästään hyvin kiertämään täältä. Toi ollaan luettu, kyllä. Tonne ei päästä tonne vessoihin. Mut nyt... Me voin laittaa nää... nukeet tänne oikeille paikoille. Täällähän se oli. Yksi nukke vielä pitää löytää ja yksi peili. Varmasti... No, katsotaan mitä tapahtuu sen jälkeen, kun laitetaan noin nukeet tänne nukketaloon. Missäs meillä oli? Maintenance. Ei tänne. Täällä. Tässä. Ei. Kun siis tässä. Tässä. Katsotaan nyt. By fire Deadpool sleep all day. I stopped him in the loading bay. By fire. Elikkäs isä nukkuu tuossa. It's a small rounded slot. I've placed the dead doll. Kyllä. Ja sitten in the attic. He had courage. Now my brother hides in storage. Me, I'm fine, I'm good, then crash. And since I'm bad, I'm lifeless trash. Mutta. Missä hän ite on? I'm good, then crash. Onko tässä? It's a small rounded slot. Dota. I've placed the daughter doll. Onko tossa? In the attic, he had courage. Now my brother hides in storage. Okay, storage. Storage. Se oli storage. Loading bay. Katsotaas. Warehouse. Freezer room. Ei siellä. Storage. Mitä löytää storage? Storage. Ei toi loading bay, ei sinne. Maintenance. Tuolla loading bay, ei. Vaan meidän pitää mennä siis. Storage, compressor, power. Onks täällä mitään niinku sähköä sinne storage? Ei oo sinne. Täällä mikä? Ei, se oli vaan uloskäynti. Staff room. Ei. Offices. Manager. Ei. Maintenance East Wing. Register. Me ollaan jossain nähty kyllä. Storage. Kuka ei kuullu siitä, vaikka kulettiinkin. Mikä siitä? Hyvä. Food. Ui, tuolla. Tällainen. Siellä se oli siihen, sitä ei saa katto. Tota ei saa katto. Eikä tota saisi kyllä tapahtua myöskään. Pikkusen. Mitäs mä kurkitan näin? Storage. Täällä storage. Welcome. Tää oli electronics. Loading bay employees only. Ei. Olo nyt tässä. Olisiko se storage ollut täällä? Täällä on kyllä food. Mä kävän sillä foodissa. Meni tosta tonne. Okei, mennä. Nyt voidaan mennä tästä. Food section. Ruokaosasto. Onko täällä ollut? Hyvä katto. Maintenance. Pitää pikkusen kurkkia sinne päin, mutta ei pee osoitella. Ei katella. Employees only. Päästään. Patterit. Otetaan patterit. Ja ovet kiinni perässä. Tähän on ollut storage. Minkin on pattereita. Miksi me tästä päästiin? Aha, tää on freezer. Freezer room. Mikäs tuolla on? Ei. Maintenance closet. Ei. Olisiko ollut täällä? Olis
tori täällä. Ei, tossahan se on. Ei. Täällä me... Hei. Tää on semmonen paikka, missä ei ole vielä käyty. Niin muuten onkin. Ei, tässä on muuten välikappala sitä. Upon arrival of the scene. The suspect had already self-inflicted a stab wound to her abdomen and a fatal wound across her neck. Paramedic were called and police tape was used to seal off the crime scene for investigation. Suspect was identified as Mrs. Virginia Rule, who apparently had issues being seen in public and or seeing her own reflections. She was pronounced dead. Niin siinä luki myöhemmin sitten. Determination. I have to admit, to stab yourself in the gut and still have enough determination to pull out the glass and slice your own throat open. I almost want to stand up and give her a round of applause. Hmm. Niin se veti oma kurkkusa auki. Ei hittolainen mitä tapahtumia. Olisiko noin... Olisiko noin tapahtu? Jotenkin tuntuu, että tää on kyllä pikkusen niinku tosi tapahtumin perustuva tuolla. Oho! Hetkinen. Hei. Nyt me saatiin äkkiä pois täältä. Pois. Ovi kiinni. Nyt meillä on kaikki nuket. Juu. Ei tosta. Mennään mieluummin tätä kautta. Tää on silleen vähän turvallisempi, ei tarvitse sen... Mikäs hänen nimensä? Watcherin läpi mennä. Sen katsojen läpi. Tai siitä. Tänne. Kyllä. Täällä. Täälläkö? Tässä. Missäs hän nyt olikaan? Elikkäs Attic. Ullakolla. Eli onko täällä ulkolla yhtä paikka? On, tuolla on paikka. It's a small rounded slot. Tosta. Noin. That was the day. She pulled the mirror off its wings, putting on her mother's makeup, a taste of blood, and lipstick stayed in her mouth until this very day. Hetkinen. Minneks me nyt mennään? Toi area. Hetkinen. T-block. It's yellow block with letter T on it. Selvä. Tästä varmaan pitää kirjoittaa sit jotain. Josta täällä löytyy enemmänkin näitä blokkeja. Ei siinä jotain. Otetaan batterit. Voin potkia noita. Okei. Okay. No tietysti. Nythän ollaan sentään tuota leluosastolla. H. Rule. Ei. E. T. D. Täällä on mitään muita vielä. A. Otetaan patterit siitä. Mikä teksti näistä oikein tulee sitten? Onko tolla mitä? Ei, mikä sieltä tulee? Kaivas varjelle, mikä sieltä tulee. Täällä on yksi peili. Hei, täällä. Täällä on yksi peili. Hyvä. Tänne. Tänne pitää houkutella. Ja siinä on muuten edessä. Hetkinen. TH... T-H-E-D-A. A-H-E-A-N. Ootas nyt, mikäs teksti näistä nyt tulee? Oh, Mar. A-H-E-A-D. T-A-D. T-A-D. Jotain näistä, joo. Niinku oli, että jotain näistä pitää kyllä kirjoittaa. Mut mitä? I've placed the T block. I've placed the A block. Ei. Onks täällä... Onks meillä mitään tota...
Se on. Kyllä, se on. I've placed the D block. I've placed the E block. I've placed the A block. I've placed the T block. I've placed the H creepy, but nothing happened. D. Tää on pakosti. Eikä näistä muita saa. A, D, da, D, C. Se pakosti on D. Ei täällä muuta oo. Creepy, but nothing happened. I. Hate, mutta D on vielä lisäksi. Pistäkö me täältä hyppimään? Ei me voidaan kyllä... Vastaanko me mitenkään tota... Houkuttelee se, vielä se yksi katsoja tänne. Watcher. Tämä kokeile. Tämähän kokeile. Aika pitkä matka on kyllä. Hetkinen. Emme päästä pois täältä. Okei, se pitää olla jotain muuta. D. Eikö se muka se oo? Mikä muu se muka voi olla? D. Nyt se jää vaan päähän toi D. Tämmöset on pahoja. Sitten ei pääse yli sitä, että se on jotain muuta kuin D. Hey, onks meillä nyt? Täällä. Nyt, tulee. Noin. Nyt. Se oli. She wanted to die. Only someone as selfish as you would try to take that away from her. I'm glad that you failed. Mut siis... Eihän se... something like this without some sort of outside influence. I promise you, Miss Rule, I'll get to the bottom of this. Nyt kun me päästään takas kotiin, siinä luki go home. Tästä. Aivan. Mut onko näissä nyt eri tarina? Toinen terapia tuokin on tässä. Makeup and then I
Take your time. Mitä sillä tapahtuu? Meikkasko sä itelleet mustat silmäympärykset ja semmoset niinku... Katota. Siitä se kaikki on siis lähtenyt. Noin pienestäkin jutusta. Tai suurihan se oli. No niin, nyt palattiin takas kotiin. Nyt ollaan takaisin kotona. Hei, mikäs kirja täällä on? Virginia Rule, Diagnosis, Social Anxiety, Low Self-Esteem, Trauma from Past Injury. Circumstances of treatment. Patient began treatment as a mandated disciplinary measure in college. Roommates complained of agoraphobia, lack of hygiene, and antisocial tendencies, possible suicide ideation. Patient would hide in her room for fear of judgment over her personal appearances. Eli tässä on siis se 25-vuotias Virginia Rulin potilaskertomukset. Tästä voi pausettaa video ja lukee sitten mitä hänelle on tapahtunut, mitkä hänen kertomukset on. Miksi me sitten päästään? Ei tässä on. Aivan. Desmond, darling? What? Who said that? Anteeksi. Why, I did, of course. Hetkinen. You can talk now? I mean, you could argue that I always could, and you just didn't care to listen. Ha. Look. Let's not waste any more time on how unbelievable this all may be and tackle the situation at hand. Now, sit. Just mainitsin, että voinko me istua, mutta näköjään me käskettää istumaan. You are going to die, my love, if you do not get to the bottom of all this madness. Simply, you must keep your head about you and find a way back. Minne takas? I will help you as best as I possibly can. Now, concentrate. Who might have some answers? I don't know. This is so weird. Todellakin. Patience, Desmond. Patience and grace. Siinä. In sound mind.
kiitoksia, kun katsoit. Me nähdään seuraavalla videolla. Me nähdään Twitchissä. Kilota kelloa. Muista tilata kanavaa. Tai toisinpäin, miten se nyt menikään. Mutta kuitenkin. Tämmöstä sisältöä on tulossa jatkossakin. Meillä kauhupelää kauhupelien läpipeluita sekä arvosteluita ja muuta kauhusisältöä. Kiitoksia ja tervetuloa!